kauan aikaa sitten kylmänä talvipäivänä. Kaksi poikalasta ajelehti Tiberin jokea pitkin. Heidät oli heitetty sinne hukkumaan, kuolemaan. Mutta kohtalo halusi jotain ihan muuta. Ja tästä alkaa Rooman historia. Romulus ja Remus ajelehti Palatium kukkulan juurelle sijaisen kosteikkoon, jossa naaras susi löysi heidät. Vaikka susi Paleli oli nälkänen, hän päätti olla syömättä näitä nuoria poikia, koska hän aisti heissä jotain jumalallista. Mutta miksi pojat oli heitetty hukkumaan ylipäänsä? Tarina lapsista, jotka heitettiin jokiin, on tuttu eri mytologioista ympäri maailmaa, muun muassa Raamatusta. Muistattehan Mooseksen, joka pistettiin koriin, ja Niilin jokeen. Okei, ei tota. Romuluksen ja Remuksen äiti oli Rea Silvia, Alba Longan kuningas Numitorin tytär. Kun Numitorin veli Amulius karkotti hänet, Rea Silviasta tehtiin Vestan neitsyt, jotta hän ei saisi jälkeläisiä, jotka voisivat kostaa tämän vääryyden. Legendan mukaan Jumala Mars kuitenkin saattoi Rea Silvian raskaaksi, ja nämä lapset Amulius heitti Tiberin jokeen kuolemaan. Lapset olivat Romulus ja Remus. Augustuksen aikakautena kulttuuri oli isossa roolissa ja hänen ympärillään pyöri Maecenas, josta sana mesenaatti tulee. Siellä oli myös Ovidius ja Vergilius. Roomalaiset halusi yhdistää oman historiansa Kreikkaan ja Vergilius sai tehtäväkseen olla sillan rakentajana Kreikan historiaan. Aeneis-epoksessa Aeneas pakenee Trojan kaatumisen jälkeen, seikkailee Välimerellä ja tulee Italiaan. Aeneaksen kaukaiset sukulaiset ovat Romulus ja Remus. Ja täten roomalaiset pysty sanomaan, että Romulus ja Remus, eli kaupungin perustajat, ovat jumalallista alkuperää. Marsin lisäksi Romuluksen ja Remuksen jumalallinen alkuperä tuli siis myös Aeneaksen kautta, joka oli jumalatar Venuksen poika. Ja Aeneas? No, hän oli kuningas Numitorin ja hänen tyttären Rea Silvian esi-isä. Tässä kombossa saatiin siis yhdistettyä Kreikka sekä jumalat. Ja koska Romulus ja Remus selvisivät, he kostivat luonnollisesti Amuliukselle ja palauttivat Numitorin valtaistuimelle. Sen jälkeen he lähtivät perustamaan uutta kaupunkia. Kun Romulus ja Remus päätti perustaa kaupungin, he eivät päässeet yhteisymmärrykseen siitä, mihin tämä kaupunki tulisi perustaa. Remus halusi perustaa sen tonne taakse Aventinuksen kukkulalle ja Romulus tänne Palatiumin kukkulalle. Ja he päättivät, että hän, ketä saa ensimmäisen ennusmerkin, saa päättää. Aventinuksen kukkulan taivaalle ilmestyi 6 korppikotkaa. Ja Remus sanoi, että tämähän on merkki, tämä on minulle, minä päätän. Mutta lyhyesti sen jälkeen Palatiumin kukkulalle ilmestyi 12 korpikotkaa ja Romulus sanoi, että hei, mun merkki on paljon parempi, tämä on laajempi, isompi merkki. Ja se johti siihen, että alkoivat riitelemään ja lopulta siihen, että Romulus tappoi Remuksen. Rooman kaupunki perustettiin veljesmurhaan, fratricide. Ja tonne, jossa mä äsken maagisesti seisoin, Rooma perustettiin 21. huhtikuuta 753 ennen Kristusta.